Kuulkaa, se voi olla semmonen homma, että nyt on muuten viimeinen reissu. Viimeinen reissu avovesille. Tää on 17. päivä lokakuuta. Näyttää 8 astetta pakkasta nimittäin loppuviikolla ja jollekin yölle ja pakkasta ja tuulta. Ja tänne on niinku ainut inhimillinen keli tällä viikolla niinku Männekalla. Että 3 astetta lämmintä, 8-9 metriä puuska, 4-5 metriä tasainen. Mutta pysytään suojaisilla alueilla. Syvärillä tosiaan on ja kuhia lähdetään heittämään. Mahdollisesti jos tullaan ahvenia ette, niin heitetään. Mutta isojen kalojen vehkit ei ole mukana, että niillä ei ole mitään merkitystä tällä reissulla. En sillä se mitään ihmeellistä enempää ruppe tällä reissulla selvittämään. Vaan tehdään sillä lailla, että lähdetään heittämään 9-senttistä sädiä tai 10-senttistä paddleteiliä. Ja aina kun tullaan kalaa, niin katsotaan minkälaista paikasta se tullaa. Ja veikkaan, että onkin syvyyvyt on pikkusen syvemmässä. Mä tiedän, että niinku varmasti kuhia on matalemmassakin 3-4 metrin veissä, mutta uskoisin, että tää on enemmän siinä 7-8 metrin veillä. Niin käyn tästä Kellonsuoren eistä rannasta niin muutaman paikan ensin läpi. Ja jos ei tässä näe, niin ajellaan tuosta Surmansalamen läpi ja pienelle selälle. Ja vähän katsotaan sieltä, löytyisikö sieltä joku pesäke, mutta ehkä siinä vehket kuntoon, laitetaan iskuja, ruvetaan kahtelemaan mistä löydetään kaloja ja tervetuloa mahdollisesti viimeiselle avovesi reissulle. En tiedä piästäänkö vielä, tai kyllähän sitä piässö, en minä sillä, mutta kun näpit jäätyy ja ei tarkene olla, se on se ongelma. Siihen vielä kun ruppee näiden kameroiden kanssa pelleilemään, niin on työn takana suohan jonniin näköinen pätkä. Mutta katsotaan, ei sitä tiedä, antaako se jonkun lämpöpiikin vielä tuohon kuun loppuun, että no kun tuo loppuu tokaas joka tapauksessa silloin 3. päivä ehkä marraskuuta, niin viimeistään. Niin. Mutta ei siinä, laitetaan kameran rintaan ja lähdetään kahtelemaan mitä löydettä. Joo, eli aloitellaan tuossa on kyllä aika jyräkkä paino on mulla. 17. Pitäisköhän vaihtaa? Laitan, en minä sitä ruppe vaihtamaan. Otetaan glassikuhan homma ja sen on X ja 10-senttinen paddleteili ja tuosta tuommoinen 2/0-17 rammanen koukku otetaan valmiiksi, kun saattaa olla, että nämä on tosiaan vähän syvässä. Koukkukin on vähän vientynyt. Niin lähdetään tsekkaille, löydetäänkö kaloja ja mistä löydetään. Ei, kyllä se vähän tähänkin tulkääpi. Tuolta pääsi tuulla. Patilta löytyi kuhia, mutta vähän huonolla purulla on sille, että ei ole oikein semmoista väriä löytynyt, mihinkä napuuttais kunnolla, että vähän semmoista nuoleskelua on. Tässä niitä ussoita pyörii, niin katsotaan mitähän tuo oli, tuo oranssi luottoväri, niin siinä pysyy vaan pikkusen pienemmän pian. 13 sen. Tuossa ei niin hirveesti oo vettä. Ja siinä olisiko semmonen 5-7 metriä tuossa patin kulumaksessa vettä. Ja no pari tärppiä, 3 tärppiä sain tuossa tuohon 17 rammassa. Ja ei pysy siihen pinkkiin. Sitten vaan tuo oranssi ja siinähän tuo laakas sitten kerralla kiinni. Se niinku tavallaan niinku tuulen alapuolella siinä penkassa tai siinä patissa on muutamia noita kuhia. Niitä pyörii aika paljon tuossa, että toivottavasti että niitä pyörii niinku paljon. Minä oon ajanut tosi pitkän lenkin. Minä oon ajanut monta kilometriä vennellä, en oo löytynyt yhtään semmoista. On yksittäisiä kuhia löytynyt, mutta en semmoista järkevää paikkaa. Tämä on niinku ensimmäinen paikka. Mä oon tuossa myöhemmin kahtunut tuosta kartasta. Mä uskon, että mä kyllä toisin kuhan tästä vielä suon. Kun niitä tuossa sen pyörii. Mut jos on sille, että ei ole pysymä, niin sitten pitää kyllä tehdä jotain ratkaisuja. Laittaa vähän pienempää koukkua tai jotain tämmöstä pienempää painoa vielä kymppirammasta. Voi olla, että pikkusen hittaampi. Sä ei sota ehkä enää niin säpäkkä aloittaa tuo kuhaa lyömään siihen noppaisen. 7-8 astetta on vain lämpöinen.
Ja siinä kokkelina tuosta saadaanko me muutama kuhatus reunuksesta ongiteltu. Yksi uipi tuohon vänne alle. Yksi ui vänne alle. Nyt uit kuule vierän vänne alle. Nyt ui kaveri kuule vierän vänne alle. Se löi ihan... Ja niinku kuhan pitää löyväkki. Tuoraan tuli tuohon alle, kun se vielä toinen. Vähän olikin se isompi. Ehkä se ei mennyt tulla oikein. Boat flipillä ei mennyt oikein tommonen 5-pitoinen kuhaa oikein antaa tuo. Mä sen tunsin, että se on vähän isompi, mutta... Sattuu tuo haavi tuohon, jos sattuu oikein joku isompi tulee. Mä uskon, että tästä patilta niin ei tarvi missään muualla tänne touhut. Katsotaanpas tota. No mä en oo piirtynyt karttoa. Mutta tuossa tullaan semmonen patti tuohon. Tuolta tuli ja nämä on vanhoja jälkiä nämä. Mut tuossa reunassa niitä näkyy. Ja tämä tuli niinku tältä alapuolelta tätä penkkoa pitkin. Se on toinen patti tuossa alapuolella. Mutta 6 metrin vettä. Vettä tässä on ollut. 6-7 metriä. Varovasti vähän. Mulla on tuossa aspelisetissä tuo... Tuommoinen... kirkkaampi väri. Kokkelen nyt sitä välillä. Joo, kyllä se on 4 kuhoa on sitä antanut. Otetaan vaan kerta on tuloilla. Pitkä talvi tulossa, rosputtoajat ja kaikki. Joo, tähän sillä lailla, että vaihdetaan sädiä. Kokeillaan tota... Mä en mittaisi viikko sitten, miten se oli, kun minä siivosin niitä kaloja. Mitä sain tästä... No tuosta Jonnin matkan pojasta, niin... Niin tota... Niillä oli särkiä mahassa, että... Otanpas tuosta koukku poikke ja... Tota... Pannaan 10. Ja kun pannaan 13, niin 1/0. Se on minun mielestä 1/0. Sitten laitetaan tota ihan perusluomua. TB. Se on vähän semmonen säreen näköinen. Kokkeillaan tota... Kokkeillaan hileä, että kun on tommonen tumma päivä, niin... Olisiko se tuo sädi sitten parempi? Sitten kannattaa aina vähän testata. Just tommoista meitä uhka kuhho. Patti sädinkin näköjään. Ja... Mutta se nyt ei kerro meille mitään tuo. Että se yhden antaa, kun mä en pitää voi haette enemmän tätä, että... Antaako se paremmin nyt tuohon sädiin vai... Onko vaan ihan tuurista kiinni, että milloin se napsahtaa, että... Tästä on pikkusen aina 15 metriä ja 20 metriä ottanut eteenpäin veneettiä nyt parkkiin ja heittänyt mua tätä. Itse tämä ei ehkä edes oo patti, vaan tämä on tämmönen, tai on tämä patti, mutta tämmönen rantapatti, että tässä on semmonen pikkunen lirpukka tässä rantapenkassa. Kato, kun minä en oo piirtänyt karttoa tästä, niin minä en tiedä.
tiiä, minä en ole niin ensimmäistä kertaa tässä tällä kohdalla heittämässä. Että, mutta tuossa reunassa niitä kulukkuu. Sieltä. Nippa nappa mittaa. No justiinsa nelikakka. On se kyllä aina pien tuo nelikakka. On se pien kala, on. Kyllä pienin kaikista tänä päivänä. Joo, kuhat kyllä loppu siitä, että siinä muutamia siinä oli vielä, mutta ei ne lyönyt kiinni ennen, että näläkäsimmät oli poikki, onko siinä 5-6 kuhoa, ja katson tästä tämmösen pikkusen pätkän vielä ja jos ei tässä näe mitään, niin ruvetaan lopettelemaan, ja en tiedä, oliko viimeinen reissu tämä vai vieläkö jotain keliä tarjoilla, mutta ei tuo nytkään hirveen priima ole tuo keli. Ei oo hirveen priima keli, että katsotaan vielä tuosta pikku alue ja tuumaillaan sitten lisää. Vähän ranteekin räpyttää tulla. Voi vähän tuntumaan siltä, että kohta teiltä joottu. Että pieniä kuuroja antaa, että tullaan vettä ja ranteen, mutta ehkä parempi, että tullaan ranteen, niin ei kastele. Mulla ei oo mitään sain vuotteita vielä. Sitten tuo räntä ei. Räntä ei kastellut niin paljon kuin semmonen propsakampi vessaa. Tapa tuosta viimeinen heitto tuohon. Ja sen verran kerron, että tässä ei kyllä varmaan noilla väreillä ei niinku ollut suurta merkitystä. Ehkä jikimallilla oli enemmän, että se tuo solakka kumminkin tuo padleteili oli parempi. Mutta siinä oli vaan niinku syöntihetki. Hetki silloin, että sitten niitä tuntui, että niitä hetkiä tuli, että se laako kiinni, ja sitten tuli hetki, että se ei laakunut kiinni, että semmoista pätkittäistä syöntiä oli niinku havaittavissa. Minun mielestä silleen meni tuo homma, että kun ei saanut niinku värivaihella ja tämmöiselläkään ei saanut niinku sitä hommaa rokkaamaan tuon paremmin, niin se voi olla, että se oli vaan semmosia hetkiä, tästä oli vaan toiset kalat oli vaan niin nälkäisiä, että ne laako kiinni, ja toisille oli sitten maha tään, se kivopi oli hyvin mahdollista. Mutta ei siinä, ruvetaan lopettelemaan. Joo, ihan hyvin tällä tarkennu on silleen, etelä niinku mulla ei, en tiedä mikä näissä hanskassa nyt, että näppiä ei paleile, mutta vaikka märätkin on jo. Pohjoisen puolelta käpi tuuri, niin ei minua paleile. Ihan hyvä on, mutta tuo tuul haittoo vähän, että välillä on niin puuskasta tuo tuul, että haittoo pikkusen. Katsotaanpa tuosta saalista. Kolme, neljä, kuusi kappaletta kuhii, ja yksi on 4-2, muuta on vähän isompi. Tuo yksi oli kyllä hyvä. Tuommoisia kun antais muutaman reissulla, niin muutama kun antais tommosia isompia aina reissulla, kolmekin. Joo, pannaan pakit kiinni, niin ei oo ihan litimärkänä jo. Siivoilen tuossa venne ja katsotaan semmosia muutamia videoita tulee, mitkä ei oo kalastusta ainakin. Jos tämä nyt en oo ihan varma, että oliko viimeinen vai eikö tämä ollut tämä reissu, mutta muutamia semmosia videoita tulee tuossa. Ja pilkikamaat pitää laittu isku ja kaikkea semmoista, niin katsotaan miten me kehitetään tähän rospuuttoaikaan ja sillä lailla. Kiitoksia kun kahtelitte videota, tosi hyvin tuli tilaajia ja katsojia ja kommenttia ja kaikkea. Kiitos. Koko kauden aikana, kausi oli pitkä ja voidaan semmonen yhteenveto vettä tuosta kauesta vielä videon muodossa, niin joku päivä tuossa, niin hyvä. Käykkiä kalassa, jos on vielä keliä, ja minäkään kanssa, jos on keliä, ja näillä puheilla eteenpäin, ja se on morjesta.